No huomenta. Se on päivä varjennut ja tien päällä ollaan. Tällä kertaa jälleen kerran suuntana Siilinjärvi. Seuran mestaruuskisa. Käyn vaan hakee toi Contender haastaja Jaani Oines kyytti ja lähetään Siilinjärvelle kahtomaan, että kuka on seuran kovin tällä hetkellä. Kenestä kruunta uusi seuran mestari? Laitetaan Jaani kyytiin ja kysellään vaikka Jaanilta vähän tuntemuksia, että miten lähdetään hyökkäämään tänään pokaali. Tavataan siellä. Välkömme till Sverige. No. Hyvää päivää. Siitä se taas alkaa. Battle has begun. Oliko tämä Adidas miehi? Videolle hole in one -tyyppinen heitti. Älä nyt vielä toi kisaa kappaa. Se on hyvä saa videolle. Mites putiin? Laro. Osuu se korriin, mutta melko hyvä. Thank you.
Seuramestaruus nyt pelattu ilmeisemmin ja sehän meni hyvin ja ei niin hyvin. Jääkiekossa pelattiin vanhassa tarinassa ja laitan tähän johonkin tai seuraavan kuvaan tai jotenkin tai statistiikkaa uudiskeleteisen kierroksen. Sehän meni ihan hyvin. Alku lähti aika tukkosesti. Aloitin birdillä, mutta sitten taisi ottaa tuplan. Ja sitten tupla ja poki tuli sitten peräkkäin. Siinä tuli niinku pirkko ja sitten 3+ sen jälkeen, että se oli vähän heikko. Mutta sitä sitten ykkösellä sen jälkeen paari. Aloitettiin tosin tuosta 17. Ja sitten välistä ykkösen paari, no sitten oli se kakkospäällä lyhyt ylämäki, jyrkkä, siihen taas turha poki, mutta sitten se lähti taas birdi, sen jälkeen sitä kuitattiin poikkeja. Sitten se lähti rullaamaan ihan hyvin. Olisihan 3, kohan laitoi niin kuin OCP:tä, ringin ulkopuolelta pönttöä ja muutenkin puttiprosentti sisältä, itse oli tähän se 90 jotain ja ihan hyvin. 5 alle pelaisen kierroksen, 1 tupla ja 1 pokeita 3+ sen alan hölmöilyn takia. Ja no sillä pelattiin ihan 4. ekan kierroksen jälkeen kärkikorttiin vanhaan tarinaan siitä. Ja siellä sitten taas niinku, no ykkösellä aloitti hienosti birdillä, mutta sitten siitä se lähti sen tasainen rallattelu menemään. Ja pokeja, pöydejä. Semmoissa oli vähän ylös alas se kierros. Ei oikein sillä, siellä ei ole yhtä OCP:tä, en muistaakseni laittanut, mutta putti oli vähän epävarmaa sitten taas sillä kierroksella. Ja siitäkin sitten nyt statsit tähän ja siitä sitä vähän näkee. +3 kierros sillä uudessa tarinassa ja sitten loppujen lopuksi 7. tila, että siitä se 3 sijoitusta tiputtiin. Mä olisin taas ollut ihan hyvä, että sinne vaikka 3:inkin sakkiin pelata, mutta
Ei tällä kertaa. Tällä kertaa tämä mennä. Se eka kerta oli ihan hyvä, että siitä pystyi olemaan tyytyväinen. Ja joo, nyt se on pelattu. Nyt otetaan pari viikkoa tässä. Maltetaan, treenataan vielä vähän ja sitten olisi kauden päätös. Lähdetään samalla. Nyt on lämmitelty siellä hyvästi, niin lähdetään kauden päätös sitten tarinassa. Mitähän se on? En muista tarkkaa päivämäärää. Mutta siellä sitten kauden päätös kaksi kierrosta samalla lailla, uusi ja vanha. Ja katsotaan minkälainen on kauden päätös siellä. Pitää katsoa sielläkin varmaan ehkä jonkinlaista filmiä tulee otettua. Mutta se oli semmoinen seuranmestaruus ja palataan sitten seuraavalla videolla. Muistakaa tilata ja tykätä ja painaa kelloa ja mitä kaikkea mahdollista. Tavataan seuraavalla videolla. Kiitos.